Edellä olleiden puheiden perusteella niin täytyy sanoa, että tässä maassa on hallitus, joka tekee töitä, mutta niin kuin huomaatte, että valmisteltu puhe voidaan tässä vaiheessa puristella ryppy ja ottaa uusi taskusta, joka on ajatuksiakin kirkkaampi ja luovempi. Hyvät ystävät ja toverit, maassa on hallitus, joka harjoittaa sosiaalisempaa politiikkaa kuin poliittisten painoarvojen perusteella voitaisiin kuvitella. Suomi elää tällä hetkellä tilanteessa, jossa ennustaminen huomisesta on lähes mahdotonta. Kyynikko voisi väittää, että elämme mahdottomien ratkaisujen maassa. Suomi kykenee kuitenkin tekemään ratkaisuja. Sen mahdollistaa laajapohjainen hallitus, joka kykenee kantamaan vastuuta Suomineidon arjesta siinäkin vaiheessa, kun sukka on kulunut rikki, ihokas on reikäinen ja muutenkin rahatilanne on huono. Tämän maan hallitus syntyi tilanteessa, jossa oikeistopolitiikalta katkesi kaula. Suomalaiset äänestäjät olisivat halunneet perussuomalaiset vastuunkantajiksi. Presidentti nimitti hallituksen muodostajaksi Jyrki Kataisen, ja Katainen lähtikin kosioretkelle perussuomalaisten suuntaan. Mutta tällä kosiomatkalla hallituksen muodostaja sai rukkasen. Alettiin rakentamaan laajapohjaisempaa hallitusratkaisua, johon kutsuttiin myös, ei ehkä vaalituloksen perusteella, vasemmistoliitto mukaan. 2 vasemmistopuoluetta hallitusneuvotteluissa 2 viikkoa ja ulos. Ja missä on tulos? Tulos on se, että kokoomus yritti vielä uudelleen muodostaa perussuomalaisten ja keskustapuolueen kanssa hallitusta tuloksetta. Vasemmistoliitto asennoituu siinä vaiheessa, että olemme ulkona hallitusneuvotteluista, mutta kuten jokainen vastuun tunteva kansalainen käy katsomassa ovelle, kun joku koputtaa hädässä. Nykyinen pääministeri Jyrki Katainen tuli ovelle ja esitti, josko kuitenkin. Niin tähän maahan tuli hallitus, jonka muodostaa 6 puoluetta. Se on hallitus, jossa minkään puolueohjelma ei toteudu, eikä kenenkään mielipide ole yli toisen. Mutta ylpeänä voin sanoa, että vasemmistopuolueiden yhteistyö näkyy tässä hallituksessa. Sen mielipiteet ovat poliittista painoarvoa vahvemmat. Ei vähempinä esimerkkeinä se, että perustulon korotus saatiin yli 10 vuoden jälkeen nousemaan. Kehystä ratkaistaessa tärkeitä asioita vasemmistoliitolle ja myös sosiaalidemokraateille on ollut se, että puolison harkinnanvaraisuus pystyttiin poistamaan. Iso askel sosiaalisempaan ja parempaan Suomeen. Vanhuspalvelulaki, joka nyt on annettu valtioneuvoston toimesta, kaipaa varmasti vasemmistopuolueiden yhteistyötä hallituksessa ja sitä kautta vielä sitä, että meillä olisi tarkemmin säädelty se, millä tavoin hoitajat pystyvät hoitamaan. Eli meillä pitää olla joku tietty raja vanhuksia ja hoitajien suhteessa. Varmasti kuumin kysymys tulee olemaan tämän vuoden puolella kuntauudistus, joka tulee kuntavaalien ajankohtaan. Vasemmistoliitto on halunnut enemmän malttia, enemmän aikaa. On oikein, että kuntarakennetta edelleen uudistetaan, mutta ei ole oikein, että keskustapuolue räävittömästi morkkaa nykyistä hallitusta siitä, että esitystä viedään eteenpäin.
Puolue, jonka hallituskauden aikana on lakkautettu 800 kyläkoulua, ei ole se oikea taho, joka voi arvostella siitä, että rakenteita pitää muuttaa. Erittäin runsaasti kuntaliitoksia on tapahtunut edellisten hallitusten aikana. Tämän keskustapuolue on unohtanut. Vetoaa siihen, että kuntaliittymiset on tehty vapaaehtoisesti. En oikein usko siihen, että kunnat ovat liittyneet vain, kun on niin klippaa, vaan todellisuudessa se, että rakenne ja veromarkat ja eurot ovat vähentyneet ja sitä kautta ollaan oltu pakotettuja liittymään yhteen, turvatakseen jokaiselle kuntalaiselle ne palvelut, joita kuntalaiset tarvitsevat. Tämänkin kuntauudistuksen taustalla on se, että meidän huoltosuhde vääjäämättä vähenee. Enkä usko, että Satakunnassakaan olleet kunnan päättäjät ilkeyttään olisivat lakkauttaneet yhtään kyläkoulua. Väki vaan vanhenee, nuoria on vähemmän. Ollaan pakotettuja tekemään ratkaisuja, jotta voidaan huolehtia ihmisten perusturvasta. Mitenkä kunnallisvaaleissa sitten käy? Vasemmistopuolueet ovat ottaneet tässä hallituksessa vastuuta kantaakseen, huolehtiakseen siitä, että yhdenvertaisuus voi olla tasa-arvoista myös kunnissa. Hyvällä ehdokasasettelulla, rohkealla politiikalla ja kyvyllä hoitaa ihmisten asioita saavutetaan vaalitulos ja Satakunta on edelleen vahva vasemmistolainen maakunta. Se maakunta, mistä on huolehdittu myös valtiovallan toimesta, niin kuin ministeri Kiuru totesi. Kiurun pitkältä listalta jäi muutama asia, jotka kannattaa tuoda jo hallitustaipaleen alusta esille. Oli se, että budjetin linjaus